Ei. Meillä aikaparissa on tapana pitää hankkeen toteuttajien kanssa aloituskokous siinä vaiheessa, kun hanke on saanut päätöksen. Nyt jos jostain syystä sitten sitä aloituskokousta ei ole voitu pitää tai siitä on sen verran aikaa, että enää muista niitä kaikkia asioita, mitä siellä on käyty läpi, niin tässä esityksessä niitä nyt sitten tulee. Eli käydään läpi tässä nyt rahoituspäätöksen pääkohdat ja ehdot, maksuhakemuksen tekeminen, seuranta ja raportointi. Ja tässä vaiheessa voisi olla ihan hyvä, että otat sen oman hankkeen päätöksen esiin, niin voit sieltä sitten katsoa, että miltä näyttää se sun oma hanke, sen ehdot. Ja sitten yleensäkin voit lukea tarkemmin sieltä ne ehdot. Tässä käydään vaan ihan pääkohdat läpi. Tosiaan se rahoituspäätös on sulle tullut postissa paperisena tai sitten se löytyy sieltä hyrrästä, jos olet tehnyt sähköisen hakemuksen. Ja se pitäisi nyt sitten lukea huolellisesti, koska se sisältää ne keskeiset asiat, mitä sun pitää tietää, kun hanketta toteutetaan. Ja kopio tästä päätöksestä olisi hyvä olla ainakin kirjanpitäjällä ja henkilöllä, joka vastaa tästä hankkeen toteutuksesta. Riippuu hankkeesta sitten, että miten iso porukka teillä on siellä tekemässä, niin kyllä kaikkien, jotka asian kanssa on tekemisissä, olisi hyvä tutustua tähän päätökseen. Sieltä tosiaan tuossa on kuvassa ensimmäisestä sivusta osa ja sieltä löytyy päätöksen päivämäärä, milloin se on tehty ja hankenumero. Mä oon sen peittänyt tuosta tietysti, kun tämä on sitten, koskee jotakin meidän rahoittamaa hanketta tämä päätös, mistä tämä kuva on. Mutta se hankenumero kannattaa pistää mieleen muistiin ainakin se, että mistä sen löytää, koska kun ELY-keskuksia ja meidänkin kanssa asioi, niin me mielellään käytetään tätä hankenumeroa, koska sillä me sitten helposti löydetään teidän hankkeen jäsen asiakirjat sieltä hyrrästä. Sitten sieltä ensimmäiseltä sivulta löytyy myöskin vireilletulopäivä. Se on siinä mielessä tärkeä päivä, että siitä päivästä lukien teidän hankkeen kustannukset on hyväksyttävä. Eli te olette voineet niin sanotusti omalla riskillä aloittaa sen hankkeen toteuttamisen jo siinä päivänä, kun se hakemus on jätetty ja vastaanotettu meillä aikuisessa. Sieltä löytyy hankkeen nimi ja ohjelmat ja toimenpiteet ja tällaiset asiat. Ja sitten se ELY-keskuksen ratkaisu. Ja tuo tukiprosentti on myöskin tässä ensimmäisessä. Sitten kannattaa tarkistaa, että onko siinä päätöksessä erityisehtoja. Ne on yleensä siinä toisella tai kolmannella sivulla siellä päätöksessä. Ne on semmoisia, mitkä koskee tätä nimenomaista hanketta. Ne voi koskea esimerkiksi hankintojen kilpailutusta tai mitä nyt sitten missäkin hankkeessa on semmoista erityistä. Ja sieltä löytyy todennäköisesti kakkosivulta teidän hankkeen toteutusaika. Tarkista se, mitä sinne on hyväksytty. Onko sinne sattunut tulemaan virheitä, koska semmoiset täytyy sitten pyytää korjaamaan. Hanke pitää toteuttaa ja laskut maksaa. Huom. Laskut pitää olla myös maksettuna toteutusajan päättyessä. Eli vaikka joku toimenpide ja kustannus oli alun perin hyväksytty siihen hankesuunnitelmaan, että olette sen toteuttaneet just niin kuin se on hyväksytty, mutta lasku on maksettu sen jälkeen, kun hankeaika on päättynyt, niin sitä ei enää sitten hyväksytä sillä maksatuksessa ja sen osalta tukea ei tule. Tässä pitää olla tarkkana. Jos näyttää siltä, että hankeaika ei riitä, niin hankeaikaa voi pidentää hakemuksella. Eli ennen sen toteutusajan päättämistä tehdään muutoshakemus, jolla haetaan sitten hankeajan jatkoa. Tässä pitää huomioida se, että ohjelmakauden vaihtuessa niin välttämättä sitä hankeaikaa ei enää niin paljon saa, kun on ajatellut. Eli
suosittelen, että yritätte toteuttaa siinä nykyisen hankeajan puitteissa. Hankkeen kustannusmalli on myöskin ilmoitettu sitten siinä ennen hyväksyttyä kustannusarviota. Tässä on nyt tämä flat rate 24 ja siitä alta löytyy sitten tuo lista, että mitä ne välilliset kustannukset, eli flat rate kustannukset sisältää. Ja tämä lista on sitten tärkeä niille, joilla tämmöinen hanke on, että tämä pitää ajatuksella lukea ja painaa mieleen, että tiedätte sitten, että nämä kustannukset ei näy siellä maksuhakemuksessa mitään. Tarkista sieltä omasta päätöksestä se oman hankkeen kustannusmalli. Investoinnissa se voi olla joko toteutuneiden kustannusten mukaan tai sitten kertakorvaus. Kehittämishankkeessa edellisten lisäksi voi olla sitten tämä flat rate kustannusmalli joko 15% tai 24%. Tarkoittaa sitä, että välilliset kustannukset ovat palkkakuluissa joko 15% tai 24%. Ja sitten siellä on siellä päätöksessä hyväksytyt kustannukset. Luen läpi, katso, onko se semmoinen, mitä on haettu, onko tullut jotain muutoksia, onko siellä virheitä. Tämän hyväksyttävien kustannusten pohjalla siellä päätöksessä on teidän tekemä hankesuunnitelma ja kustannuserittely, jotka on ollut siellä hakemuksen liitteen. Ja nyt sitten ne myöskin kannattaa pitää itsellään esillä sen hankkeen toteutuksen aikana. Jos hankkeelle on palkattu hankevetäjä, niin nämä pitää ehdottomasti olla hänellä. Et tiedetään, että mitä siellä esimerkiksi ostopalvelujen alla on haettu ja hyväksytty. Jos näihin sitten on tarve tehdä muutoksia hankkeen aikana, niin sitten se muutoshakemus jätetään aina ennen kuin teet sen uudenlaisen toimenpiteen tai hankinnan, mitä ei ollut alkuperäisessä hakemuksessa. Ja tässä vaiheessa sitten siellä päätöksen ehdoissa kannattaa lukea se lista niistä mahdollisista hyväksyttävistä kustannuksista. Ja tiedät, että voiko jotain tiettyä kustannusta sille hankkeelle laittaa. Sitten siinä kustannusten alla on hyväksytty rahoitus. Sillä tarkistetaan, että onko rahoitusta hyväksytty sen verran, kun olette hakeneet. Onko yksityinen rahoitus talkootyötä vai rahaa? Ja nyt sitten kannattaa muistutella mieleen se, että mikä olikaan suunnitelma sen yksityisen rahoituksen keräämiseksi. Ja huomioida se, että yksityistä rahoitusta pitää kertyä samassa tahdissa niiden maksettavien kustannusten ja maksatusten kanssa. Jos te olette yhdistys, jolla on tilillä rahaa reippaasti, että ei haittaa, vaikka se yksityinen rahoitus menee sieltä omista varoista kokonaan, niin sitten tämä ei nyt ole niin merkittävää, mutta jos siellä on tarkoitus käyttää talkootyötä siinä yksityisessä rahoituksessa, niin silloin pitää muistaa se, että tosiaan teillä tulee niitä maksettavia kustannuksia, mistä talkootyötä pitää kertyä sitten siihen maksatukseen mennessä sen verran, että se kattaa sen yksityisen rahoituksen. Samoin jos hakijana on semmoinen yhteisö, jonka oma raha niin sanotusti ei kelpaa yksityiseksi rahaksi, niin silloin se raha tai talkoo, niin pitää huolehtia, että se kertyy maksatukseen mennessä riittävän nopeasti. Ja sitten jos käy niin, että hanke toteutuu pienempänä kuin on hyväksytty, niin silloin tukea maksetaan sen tukiprosentin mukaan niistä toteutuneista hyväksytyistä kustannuksista. Eli myöskin tukimäärä, euromäärä pienenee silloin, jos ne kustannukset on pienemmät. Tarkista vielä, että sisältääkö kustannukset arvonlisäveron, onko tämä asia niin kuin pitää siellä päätöksessä. Tuossa kuvassa näkyy nyt sitten, että se kustannuserittely siellä päätöksessä, miltä se voi näyttää, ja sehän on tosiaan semmoinen, että siellä ei yksityiskohtia juurikaan ole, että siellä on vaan kokonaisuutena palkkakulut ja ostopalvelut ja niin edespäin, ja sitten te olette
siellä hakemuksessa kustannuserittelyssä kertonut tarkemmin, että mitä nuo kohdat sisältää. Sitten näiden ja päätöksen allekirjoitusten jälkeen, niin sieltä löytyy sitten otsikko päätöksen ehdot. Ja siellä on pitkästi tekstiä sitten. Ja ne pitäisi kyllä käydä läpi, koska siellä on tärkeä asia. Ja mä nyt tässä käyn muutaman, nostan sieltä muutaman asian, mutta oikeastaan kaikkein tärkein on se ensimmäinen lause siinä, että hanke on toteutettava hyväksytyn hankesuunnitelman, kustannusarvion ja päätöksen ehtojen mukaan. Sen takia ne on tärkeitä. Yksi asia on kustannusten kohtuullisuus. Eli voi olla, että olette jo hakuvaiheessa selvittänyt näitä asioita, että jos siellä on yli 2500 euroa hankintoja, niin olette toimittanut niitä tarjouksia ja selvitystä siitä, millä perusteella olette valinnut jonkun tietyn tavaran tai palvelutoimittajan. Mutta jos sitä ei ole tehty, niin sitten nyt toteutusvaiheessa se täytyy muistaa tehdä. Ja näistä sitten säilytetään kaikki dokumentit ja ne esitetään maksuhakemuksen yhteydessä. Selvitys tavanomaisesta hintatasosta, sen voi tehdä esimerkiksi katsomalla netistä hintoja ja laittamalla ne ylös tai sitten soittamalla tavarantoimittajille tai palveluntarjoajille kysymällä hintoja. Mutta näistä sitten ne dokumentit niin täytyy muistaa muodostaa, eli laittaa ylös se, että keneltä on kysytty ja mikä on se tarjottu hinta ja sitten myöskin se, että millä perusteella on valittu jo tietty, miltä on sitten hankittu tämä asia. Ja tämän voi tehdä ihan vapaamuotoisena, mutta Aisaparilla on siihen oma lomake tehtynä. Se löytyy Aisaparin kotisivujen kautta tai sitten voit pyytää, niin me lähetetään se sähköpostilla. Se on siitä hyvä, että siihen sitten kun sen täyttää, niin siellä on kaikki tarvittavat asiat, mikään ei jää pois. Niin sitten ei tarvitse jälkikäteen kysellä enää jotakin, mikä on voinut jo unohtua siinä vaiheessa, kun maksuhakemusta tarkastetaan. Sitten sieltä löytyy tämmöinen tukikelpoisuuden rajoitukset lista. Tää sitten hanketyypistä riippuen, niin tulee erilaisia asioita huomioitavaksi, mutta tämmöinen, mikä usein tulee vastaan hankkeissa, on tuo ykköskohta. Eli tukea ei myönnetä sellaisten hankintojen kustannuksiin, jotka on tehty hakijalta, hänen perheenjäseneltään tai heidän yritykseltään ja niin edespäin, ellei hankinnassa ole hankittu riittävästi tarjouksia muilta asianmukaisilta tahoilta. Eli jos nyt on niin, että te teette kylätalon remonttia ja kylällä on kauppias, jolta olisi tosi näppärää sitten tilata niitä rakennustarvikkeita, mutta tämä kauppias sattuu olemaan kyläyhdistyksen hallituksessa, niin te voitte kyllä sieltä ne hankkia. Mutta vasta sitten, kun te olette pyytäneet tarjouksia pitäjän tai naapuripitäjän muista rautakaupoista ja selvittänyt, että edullisemmaksi tulee hankkia ne tästä oman kylän kaupasta. Sitten siellä on esimerkiksi kohta 6. Sellaiset kustannukset, jotka eivät jää hakijan lopulliseksi menoksi palautuksen, hyvityksen tai muun vastaavan syyn johdosta. Eli nyt kun menette sitten sinne rautakauppaan niitä nauloja hakemaan, niin älkää näyttäkö plussa- tai bonuskorttia, koska ne pitäisi sitten ne hyvitykset, mitkä sieltä tulee, niin muistaa vähentää sieltä maksuhakemuksesta. Toinen tilanne, mikä voi tulla kehittämishankkeessa, on, että jos hankevetäjä jää sairaslomalle ja sitten saa Kelalta korvauksia tästä sairaslomaajan palkasta, sitten työnantaja saa. Ja sitten näitä korvaukset pitäisi muistaa vähentää siitä palkkakulusta ennen kuin laitetaan maksuhakemusta liikkeelle. Ja siellä on sitten tosiaan hankkeesta riippuen, niin voi tulla muutkin kohdat sitten kyseiseen. Niin lukekaa tämä lista ajatuksena tarkasti. Katsokaa, mikä koskee teidän hanketta. Sitten
Sitten hankkeessa tiedottaminen. Kaikissa hankkeen maksamissa julkaisussa, painotuotteissa, ilmoituksissa, verkkosivuilla niin edespäin pitäisi olla aina tuo EU-lippu ja rahaston tunnus. Eli tarkoittaa sitä, että EU-lippu ja sitten sen vieressä lukee Euroopan maaseudun kehittämisen maatalousrahasto Eurooppa investoi maaseutualueisiin. EU-lippu ei ole siis koskaan yksin, vaan se on aina tuon tekstin kanssa. Sen lisäksi siellä pitäisi olla EU-leader-logo, se on se semmoinen taimilogo, vihertävä, ja sitten myöskin aikakarelogo. Ja nämä, jos on unohtunut jostakin lehti-ilmoituksesta tai muusta tämmöisestä, niin tarkoittaa sitä, että niistä ei sitten sitä tukea makseta, että kun ne maksuhakemukseen pitää liittää ne ilmoitukset, kopio siitä ilmoituksesta ja siellä ei logoja ole, niin sitten ei rahaa tule. Sitten noista nettisivuista, mä täältä luen näitä ehtoja itsekin, niin nettisivuilla pitäisi muistaa sitten aina, että ensinnäkin nämä logot on siellä etusivulla, ja sitten siellä pitäisi kertoa, että mistä hankkeesta on kysymys, mitkä on sen tavoitteet sille lyhyesti, ja kuka vastaa siitä sisällöstä. Myöskin sitten pitämissä julkaisuissa, hankejulkaisuissa, niin on aina se, että kuka vastaa sisällöstä ja kuka on rahoittaja. Ihan sanallisesti voi kertoa ne. Ja näiden lisäksi sitten me tuodaan jokaiselle hankkeelle sitten semmoinen A3-kokoinen julista, mikä kertoo myöskin siitä rahoituksesta. Siinä on perustiedot ja paljonko on tukea saatu, ja se pitäisi olla sitten näkyvällä paikalla siellä kehittämishankkeessa. Se on yleensä jossakin toimiston seinässä ovessa. Ja sitten investointihankkeessa ja investointikohteessa tai sen lähellä. Ja investointihankkeelle me tuodaan sitten vielä semmoiset pysyvät siltit, vähän pienemmät, mitkä voi sitten laittaa, ruuvata seinään kiinni jälkipolvien iloksi. Sitten maksuhakemus. Tukea haetaan maksuun joko hyrrästä tai sitten paperilomakkeella. Lomakkeet löytyy sieltä suomi.fi-palvelusta. Sinne ei tarvitse kirjautua, että saa sieltä ne lomakkeet, vaan heti etusivulta kirjoittaa hakukenttään tuon lomakkeen numeron, niin sitten sinne ilmestyy listaus sinne alle, ja sieltä se yleensä on ensimmäisenä tai viimeistään toisena sitten se oikea lomake. Tosi helppo käyttää. Mä käytän sitä itse, että mä saan aina ne viimeisimmät lomakkeet, kun ne aina joskus vaihtuu, niin sitten mä haen aina tuolta palvelusta, niin ne on aina sitten ne varmasti ne viimeiset versiot. Hankkeessa haetaan maksua vähintään kerran vuodessa. Jos hanke kestää alle 2 vuotta, niin sitten voi hakea harvemmin, niin riittää vaikka 1 maksu tuolla hankkeen lopussa. Enintään 4 erää vuodessa voi hakea. Ja sitten viimeinen erä haetaan viimeistään 4 kuukauden kuluttua hankeajan päättymistä. Mutta jos toteutatte hankkeen nopeammin kuin mitä hankeaika on ollut, niin teidän ei tarvitse suinkaan odottaa sinne, että hankkeelta päättyy, vaan heti kun hanke on valmis, niin loppumaksun voi hakea. Varmistakaa kuitenkin, että kaikki kustannukset on maksettu siinä vaiheessa, koska kun loppumaksu on maksettu, niin ei sitten voi enää hakea uusia eri. Ja päätöksessä sanotaan niin, että maksuhakemukseen on liitettävä tuen maksamisen edellytysten kannalta välttämättömät selvitykset ja tilinpitoasiat. Ja mitä ne nyt sitten on, niin se riippuu muun muassa siitä teidän kustannusmallista. Kertakorvauksessahan te olette tehneet tosi paljon töitä tuon hakemuksen kanssa, paljon enemmän kuin muissa kustannusmalleissa, niin tässä vaiheessa se hankkeen valmistuminen osoitetaan esimerkiksi kuviin. Mutta nämä on kerrottu siellä päätöksessä sitten, että millä tavalla te osoitatte siinä teidän hankkeessa sen valmistumisen. Tarkistakaa se sieltä. Jos maksut tehdään todellisten kustannusten mukaan, niin silloin sinne liitetään kaikki kopiot laskuista ja maksutositteista ja niiden liitteistä, hintatason selvityksistä, kirjanpidosta ja talkootehdosta.
flat rateissa välittömät kustannukset noilla tositteilla ja sitten välillisiä kustannuksia ei ilmoiteta, vaan ne maksetaan hyväksyttävien palkkakustannusten perusteella. Sen takia flat rate-mallissa on todella tarkkaa ja tärkeää, että ne palkkakustannukset on esitetty niin, että voidaan hyväksyä. Se tarkoittaa sitä, että palkkakustannuksista on olemassa työpäiväkirjat, maksutositteet, sivukuluista maksutositteet, ne on kirjanpidossa, että kaikki koko ketju on dokumentoitu hyvin ja ne on siellä liitteenä niin, että palkkakulut voidaan hyväksyä, niin silloin myöskin nuo välilliset kustannukset tai tavallaan hyväksytään ja sitten se tuki maksaa. Niin. Se voi olla aika iso asia, jos siellä on sellaisia palkkakustannuksia, mitä ei voida hyväksyä ja lähtelet-kustannuksiakaan ei sitten makseta, niin saattaa tuhansia euroja tarkoittaa silloin miinusta hankkeelle. Niin olkaa tarkkoja niiden palkkakustannusten kanssa. Yleissääntö on se, että kaikki kustannukset on oltava hakijan maksamia ja kirjanpitoa vietyä. Eli jos siellä nyt joku on avustanut hanketta ja maksanut jonkun kustannuksen hakijan puolesta, niin silloin siitä pitää ensin tehdä lasku hakijalle, hakijan pitää maksaa se tälle henkilölle, joka sen on alun perin maksanut, ja sieltä pitää saada myös ne alkuperäiset kuitit sitten. Ja sitten nämä pitää viedä kirjanpitoon, eli vaikka teillä olisi pieni yhdistys, johon olette tottunut, että kirjanpito laitetaan kuntoon kerran vuodessa, niin jos te haluatte hakea hankkeelle maksatusta kesken vuoden, niin se kirjanpito täytyy olla silloin tehtynä siihen mennessä. Talkootyöt voi olla siellä yksityisessä rahoituksessa, silloin se tarkoittaa, että ne on myöskin kustannuspuolella. Ja niiden dokumentointi on myöskin tärkeää, jos haluatte, että tuki maksetaan semmoisena, kun olette ajatellut. Tai ette halua käyttää sitten sitä yksityistä rahaa. Mutta talkootyöt kirjataan tällaisena lomakkeelle. Ja tämä pitäisi sitten huolellisesti täyttää, eli joka kerta kun siellä joku jotain talkoita tekee, se pitää tuonne päivämäärän ja tuntimäärän, onko tehty ihan henkilötyötunteja, onko käytetty jotakin konetta, ja laitetaan tuohon omiin tarakkeisiin. Sitten sinne tulee työtehtävän kuvaus. Ja nyt sitten te olette hakemukseen liittänyt sen arvion siitä talkootyön määrästä ja laadusta, niin siellä te olette kertoneet, että mitä talkoita tässä hankkeessa tehdään. Ja nyt sitten jonkun pitäisi vahtia sitä, että tähän työtehtävän kuvaukseen kirjoitetaan sitten semmoisia asioita, mitä on lukenut siellä hakemuksessakin, että sitten se maksaja, joka tätä tarkistaa tätä hakemusta, niin se sitten ymmärtää, että nämä liittyy tähän hankkeeseen talkoon. Että tämä on tähän ei voi niinku ihan mitä tahansa kirjoittaa, vaan pitäisi pitää huolta siitä, että ne liittyy hankkeeseen ja tosiaan, että se on ymmärrettävää, että miten ne liittyy siihen hankkeeseen tämän perusteella. Sitten siihen tulee työntekijän nimi ja se selkeästi kirjoitettuna niin, että oikeasti nähdään, että kuka se on se henkilö ja sitten hänen allekirjoituksensa. Tämä lista sitten allekirjoitetaan niiden organisaation nimenkirjoittajien toimesta, eli jos siellä on vaikka kyläyhdistys, jossa pitää olla kahden henkilön allekirjoitus kaikissa papereissa, niin tähänkin tulee sitten kaksi henkilöä. Ja sitten pitää huomata se, että jos organisaation allekirjoittajat esimerkiksi kyläyhdistyksessä on tehnyt talkootyötä, niin silloin he ei voi hyväksyä omia töitä, vaan siellä pitää olla jonkun toisen tai kolmannen henkilön allekirjoitus myös tuolla viimeisessä. Ja tämä talkootyölista ja talkootöiden kirjaaminen on sellainen asia, että se olisi hyvä vastuuttaa jollekin, joka pitää huolen siitä, että aina kun talkoita tehdään, niin talkoolaiset myöskin täyttää tämän listan. Jälkeenpäin näitä on jopa mahdoton sitten enää keräällä ja muistaa, että kuka tekitään mitä. Vaan sitä mukaan, kun talkoita tehdään, niin nämä täytetään. Jokaisen talkoolaisen pitää ymmärtää, että tämä on tärkeä asia.
Seurantatiedot. Tämä tarkoittaa sitä, kun teillä hakemuksessa oli ne lomakkeet tai se hyrrän tavoitteet sivua, missä kysyttiin muun muassa hankkeesta hyötyvän maaseutuväestön määrää tai talkootyötunteja tai hankkeessa työllistyviä. Te olette sen tavoitetason ilmoittanut sinne. Ja nyt sitten hankkeen aikana, niin vuodenvaihteessa me yleensä kysellään niitä ja tammikuun loppuun mennessä ne pitää sitten olla joko hyrrässä tai lomakkeella toimitettuna tai saparissa. Ja loppuraportin yhteydessä sitten ilmoitetaan loput toteumasta. Näitä voidaan kysyä sitten myös 2 vuotta siitä loppumaksusta tai myöhemmin. Ja sitten loppuraportti. Voi tuntua hassulta, että kun ollaan hankkeen aloitusvaiheessa, niin ruvetaan jo puhumaan loppuraportista. Mutta itse asiassa sen tekemisen voi aloittaa heti hankkeen alkaessa ja ehkä kannattaa. Sisältövaatimus löytyy sieltä päätöksestä. Mutta sen lisäksi me toivotaan, että te kerrotte raportista tuloksista ja vaikutuksista. Mikä meni hyvin, mikä ehkä ei mennyt niin hyvin, käytitte paljon kuvia. Koska oleellistahan ei ole se, että kylätaloon on vaihdettu ikkunat, vaan oleellista on se, että mikä merkitys on ollut kyläläisille sille, että kylätaloon on vaihdettu ikkunat. Siellä on lämpimämpi ja lämmittäminen maksaa vähemmän ikkunoiden vaihdettua. Esimerkiksi tällaista. Ja miksi mä sanon, että sitä kannattaa ruveta tekemään jo nyt, on se, että sitä materiaalia hän voi ruveta keräämään alusta asti. Esimerkiksi niitä kuvia pitäisi muistaa ottaa kaikista työvaiheista. Pistää ylös jotain kommentteja, mitä on tullut hankkeen kohderyhmältä tai niitä tekijöiltä, taukoolaisilta. Se tulee joskus tosi kivoja juttuja, kivaa palautetta, se ehkä lähinnä kivaa palautetta, mutta niitä voisi laittaa ylös, niitä voi käyttää sitten siellä loppuraportissa. Loppuraporttihan voi sisältää ihan tarinoita niiden rahoittajan vaatimien tietojen lisäksi ja sitten tosiaan sitä merkityksen kuvausta, että miksi tämä kannatti tehdä. Raportti tehdään tietysti rahoittajalle, että saadaan se tuki sieltä ulos, mitä on haettu. Mutta se voidaan tehdä myöskin hankkeen kohderyhmälle, sidosryhmille, isommassa organisaatiossa, organisaation johdolle. Ja sitten se on hyvä myöskin sinulle itselle, joka on hankkeessa sen toteuttamisessa vastuussa. Raportilla voi kertoa sen, näyttää, että miten paljon on tehty töitä. Esimerkiksi pienessä yhdistyksessä niin voi tavallaan niin kuin nostaa itseään sillä, että hei, katsokaa, miten paljon me on tehty ja miten me on saatu aikaan. Ja sitten se voi toimia esimerkkinä muille, jotka suunnittelee jotakin samanlaista. Siellä voi olla vinkkejä siitä, että miten heidän kannattaa toimia, kun he tekevät tällaista. Ja jos olet hankevetäjä, niin sä voit kyllä raportilla näyttää osaamisen ja saada seuraavankin työpaikan. Kaikkein tärkeintä olisi kuitenkin se, että ihmiset innostuu ja syntyy uutta toimintaa. No niin, siinä oli nyt sitten asiaa jonkin verran. Nyt sä varmasti muistat ihan kaiken, mitä olet lukenut ja mitä olen sanonut, eikö niin? No, näitähän asioita voidaan käydä useammin läpi, voit katsoa tätä videota uudestaan. Ja ennen kaikkea niin voit aikapariin soittaa, lähettää sähköpostia ja kysyä asioita. Me ollaan sitä varten aikaparissa. Ennen kuin aloitat toteutuksen, niin lue päätös, lue se hyväksytty hankesuunnitelma. Lue ne myös siinä vaiheessa, kun teet maksuhakemusta tai haluat muuttaa jotain toteutuksia. Se on ehkä se tärkein asia, minkä haluan, että muistat tästä. Mutta kiitoksia tästä ja ollaan yhteydessä.